Heipä hei, Sirpa tässä. Hei, nyt haluan näyttää sulle, miten sä saat tästä YouTubesta ne tekstit käännettyä suomeksi automaattisesti. Mä oon nyt tässä eilisessä webinaarissa, joka kannattaa todella kuunnella. Mutta tossa sä näet ton rattaan. Klikkaa siitä rattaasta, sit sä näet subtitles, paina siitä off-nappulasta on, English auto-generated, klikkaa siitä, niin sä näet täällä, kun sä vedät vähän ylöspäin, auto translate, paina siitä, ja täältä sä voit valita sitten tämän Finnish, sillä saattaa lukea joko Finnish tai Suomi, mä katson, tässä oli muistaakseni Finnish, yes, Finnish, dum, tuosta klikkaa tuosta Finnish-nappulasta, sitten paina play. No niin, eli tässä se oli, ja tässä oli oikeasti se ydin siitä, että mitä me tehdään täällä, mikä on meidän tuote. Eli näin simppeliä se on, ja näin hyvin tämä kääntää automaattisesti. Eli ei mitään muuta kuin videota katsomaan ja kuuntelemaan ja ymmärtämään vähän sen, mutta meidän ei tarvitse olla insinöörejä. Meidän tehtävä on vain jakaa informaatiota. No niin, hauskaa päivää sulle. Moi moi!